Tyynelän näyttely vaatii katsojalta vähän enemmän. Ihan siitäkin lähtee, että se ei ole minkään vieressä, vaan sinne pitää tietoisesti mennä. Mutta sen lisäksi tämä galleriatila on aivan uniikki. Tämä on vanha hirsitalo ja taidetta on nähtävillä, kun sä katsot pylvääntää, kun sä katsot ulkoseinää, kun sä pukeudut siihen taiteeseen. Tai sun täytyy katsomisen lisäksi koskettaa ja tulla kosketetuksi. Sä voit osallistua useammilla aisteilla.